Tuolla on tollanen Hellrideri ja Super Shotgun, mikä nähtävästi just spammas, mutta se on varmaan epäeettistä. Ei me tarvii katsotaan jo rekki, mitä tarvii. Tossa sitten se. Päästään näistä kiusauksista. Ai, kun sattuu. Nyt sen pelästä tänne. Sinne just. Mäki on ihan rikki. Tuli kivi. Se meni niin kerrasta. Jätän ampunut. Kävi jo mielessä, että olisin ampunut, mutta tuli vaan katsoa, mitä siellä tapahtui. Voi hei. Ensin oli kaksi klusteria. Voisit ollut siinä kivessä nyt kiinni. Niin. Joku asia kamalaa. Just näin. Vei nyt. Ai, tuo otsaa napsahti. Greenball koikkuu kohdalla. Ai. Noniin. Aina nappia. Löysin sen just sillä sekunnilla. Tätkin tosi epäeettistä johtaa nyt parhaan tollasella. Ai. Noniin. Eilen oli se hauska granaatti. Ei. Mä nyt otan näistä. Molemmat. Eikä! Voi Markus! Voi. Nyt kyllä. Tasa. Kuules nyt. Nyt kuules. Nyt kuunteles. Niin. Mennään jonnekin, missä voit kuunnella rauhassa. Siellä on hyvä paikka. Noin. Siinä kuule. Kuuntelin loppuvasti, mutta en ollut vieläkään ihan samaa mieltä. Katohan. Ai. Niin voisit sanoa, että jäi johonkin koulutuntiin. Mitäs tää nyt on? On tästä, what's this then? Siellä.
ai. Splash damage. Paine alta. Eikö tuli takaisin? Se pelasti. Pitäis tulla kurkkimaan. Sä haluat auttaa mua selvästi. Voi voi. Liian myöhästi. Ei apu kelvannu. Ei mitkä aseet. Taas nyt, niin täältä tulee. Ai! Nonni. Koukula selkään ja yrittää. Pitänyt pitää nappi pohjassa. Onkohan toi vääränä? Se näyttää vääränä. Oli surkee helppo. Joo. Olisin yrittänyt kovemmin lähteä jos. Ei, gallitit mut sinne. Toivoa parasta. Ai. No. Ei, voi. Reilu jako. Nyt tulee sit armoton. Ai. Ei mennyt ihan niinku syvältä. Näissä. Näin. Miten?
sillä oikeudella. Fäni valmenee. Yritän mennä sen kivan taakse piiloon. Onko se supersotteri, kun sattuu niin paljon? En tiedä, johtuuko kiveestä välittäin tai muuta yhteisvaikutusteista. No. Ai. Surffaa et. Polttaa. Voi vaarallista. Hiljeni. Mikä? Joku harmaa pikseli siellä todattu. Hehehehe.